Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Käydään analyytikko Antti Viljakaisen kanssa tällä videon läpi Ahlström Munksjön toisen kvartaalin tulosta ja mietitään vähän minkälaisia rakennuspalikoita ensi vuoden tulosparannukselle. Antti, ekana kysymyksenä, mitkä oli vahvuuksia tai toisaalta heikkouksia tämän toisen kvartaalin tuloksessa? No jos aloittaa vahvuuksista, niin olosuhteisiin nähden hyvä käyttökate. Heikkeni toki jonkun verran viime vuodesta, mutta kannattavuus itse asiassa parani. Kustannusten hallinta on onnistunut tosi hyvin yhtiön omien toimien kautta ja myöskin tietysti vähän tullut vetoapua tuosta yleisestä kustannustason laskusta. Hinnoittelu on pitänyt olosuhteisiin nähden myöskin ihan hyvin, ei suurempia hintapaineita vielä tässä alkuvuodesta olen näkynyt. Volyymit tuli alas sen 10%, se nyt ei maailman suurin yllätys ole, kun huomioi, että miten tai millainen markkinatilanne tuossa Q2:lla oli. Liiketoimintojahan Ahlström Munksjöllä on tosi paljon, ja polarisaatio liiketoimintojen välillä on ihan valtava. Et siellä jotkut terveyssektorin tuoteryhmät saattoi kasvaa 30%, ja sitten dekorpaperit esimerkiksi tuli alas 40%. Että aivan valtavaa eroa liiketoimintojen välillä. Mut kokonaisuutena niin tulos oli selvästi varsinkin omia odotuksia parempia käyttökatteen osalta ja ylitti myöskin konsensusodotukset jonkun verran. Heikkouksien puolelta niin alemmilla riveillä oli tulosarituksia jonkun verran enemmän, mitä itse ja markkinat odotti, että EPS-tasolle se tulosparannus ei ihan samalla voimakkuudella kuitenkaan kantanut kuin käyttökatteeseen. Käyttökate ei myöskään taipunut tässä Q2:lla liiketoiminnan kassavirraksi, johtuen pitkälti maksetuista koroista, maksetuista veroista sekä siitä, että käyttöpääoma sitoutui tällä kvartaalilla aika paljon, mutta tietysti se käyttöpääoman sitoutuminen on kausiluonteista ja tuossa H2:lla varmaan ainakin osa käyttöpääomasta vapautuu. Q3:lla tulos tulee heikkenemään vertailukaudesta, ei mikään maailman suurin yllätys, mutta tietenkin se niin kuin tulostrendin käänne olisi Ahlström Munksjölle tärkeää saavuttaa jossain vaiheessa, koska yhtiön tuloskunto ei vielä siellä potentiaalissa olekaan. Ehkä tuolta positiiviselta puolelta vielä voi mainita sen, että yhtiö kyllä onnistuu rämpäämään tätä kasvomaskibisnestä ylös hyvää vauhtia ja se kontribuoi noihin lukuihinkin positiivisesti, mutta tietenkään koko konsernin suuntaan se yksi liiketoiminta ei pysty kääntämään. Sosiaalinen merkitys on tietysti iso, kun he ovat pystyneet tuossa tuotantoa kasvattamaan. Oliko tarkempia kommentteja yhtiöllä markkinatilanteesta ja näkymistä, muuta kuin tuo kolmannen kvartaali sinänsä ei yllättävä ohjeistus? No yhtiö kommentoi, että kysyntä on lähtenyt Q2:n loppupuolella asteittain elpymään niissä liiketoiminnoissa, missä Q2 oli vaikea, eli lähinnä näitä niin kuin teollisuuden rakentamisen kuljetusbisneksen ajamia liiketoimintoja. Mutta tietysti kun ohjeistettiin laskevia volyymia suhteessa vertailukauteen, niin eihän sillä läheskään normaaleilla tasoilla tietenkään olla vielä tässä vaiheessa. Kuluttajapuolella kehitys on yhtiön mukaan jokseenkin vakaata kysynnän osalta. Ja terveyssektorilla tietenkin vahva markkinatilanne jatkuu. Mutta kokonaisuutena niin jonkun verran siltä Q2:n pohjalta on päästy ylös, mutta ei tilanne ole vielä normaali. Ja tietysti kaikissa kommenteissa niin mainittiin tämä vallitseva erittäin korkea epävarmuus, että hyvin vaikea on varsinkaan kovin kauas nähdä. Q3 näyttää kuitenkin volyymimielessä jonkun verran paremmalta kuin Q2, mutta tietysti tulosmielessä sitten niin kustannusrasituksiakin tulee jonkun verran enemmän, koska siellä on huoltoseisokkeja ja toisaalta myöskin niin osa noista säästötoimista, mitä yhtiö on tehnyt, niin vaikutti tavallaan kertaluonteisilta, ja kun Q3:lla se kertaluonteinen rasitus tulee näillä näkymin jonkun verran tippumaan verrattuna tai kertaluonteinen tuki tulee jonkun verran tippumaan suhteessa Q2. Mutta kokonaisuutena niin suunta vaikuttaa toistaiseksi oikealta, epävarmuus edelleen erittäin korkealla ja kovin niin kuin konkreettisia johtopäätöksiä tulevasta on vielä äärimmäisen vaikea tehdä.
Sitten viimeisenä kysymyksenä, sijoittajalla on tietysti jo katse, että vuoden 2021 elpymisessä oli siinä kuin iso sankka summu välissä tai ei, niin minkälaisia tuloksia tätä siis ajatuksia sinulla toinen kvartaali herätti suhteessa tähän ensi vuoden elpymistä tota, kuvaa? No hyvin pitkälti sitä samaa kuvaa, mitä monet muutkin raportit tällä tuloskaudella. Suunta on toistaiseksi saatu kulkemaan tämän Q2 jäljiltä oikealle kurssille monissa liiketoiminnoissa, kun kysyntä on elpynyt, mutta kyllähän se konkreettinen tarttumapinta siihen, että miksi ensi vuonna ollaan merkittävästi tai paremmalla tai merkittävästi paremmalla tulostasolla, niin on vielä hyvinkin ohut. Eli kysyntätilanne ei niin kuin merkittävää nopeaa parannusta ei näytä olevan tulossa. Tietysti se näkyvyys on sitten erittäin huono pelkästään jo H2:lle saati sitten sinne ensi vuoteen. Mutta kyllä se konkreettia varsinkin ensi vuoden osalta Astronmuksiossa ja monissa muissakin yhtiöissä niin vielä aika pitkälti puuttuu. Kyllä mä tietysti yhtiötä ymmärrän, että kun ei näe, niin ei näe. Mutta tämmöinen tämä maailman tilanne tällä hetkellä on. Kiitos Antti näistä kommenteista ja jäädään enää huomiseksi sun tota yhtiöpäivitystä ja kiitos katsojille katsomista. Käykää seuraa Astronmuksioita ja Inderes.fi, jos yhtiö kiinnostaa enemmän.